Tervetuloa Lylyn opastusvideon pariin. Aloitetaan ihan sillä, että asennetaan Lyly ensimmäistä kertaa. Tarvitset hiihtosauvasi, ihan mikä tahansa malli kelpaa tähän näin. Ja näin yksinkertaista se on. Ei muuta kuin laitat kiinni, ihan sama miten päin laitat sen Lyly siihen omaan sauvas kiinni. Naps! Näette tässä vielä lähikuvassa näytetään. Ja nyt se on asennettu. Et tarvi liimaa, et mitään, enää ikinä. Ja nyt sitten itse käyttöön. Eli sauvat laittaa vastakkain, niin saat ton Lylyn käyttöön molemmilta puolin pakettia. Sukset voi laittaa ihan normaalisti viereen. Silloin kun ei hiihdetä, niin näin tehdään paketti kauniiseen kasaan. Eli Lyly vaan tosta noin ympäri. Ja se on siinä. Ei muuta kuin vaan autoon tai kuljetaan vaikka metrossa näin. Sitten kun lähdetään hiihtää, niin sitten taas toisinpäin ja laitat vaan tuon muovisen läpyskän tohon noin nätisti kasaan. Tässä sitten vielä demonstroidaan, että kuinka ne Lylyt pysyy sauvoissa hiidon aikana. Ja vaikka olisi vähän kovempikin meno, niin et tarvitse tosiaan liimaa et mitään. Kyllä ne pysyy. Ja nyt kun on siisti paketti kasassa, niin sitten vaikein juttu tässä opastusvideossahan on se, että pitäisi päättää, että mihin lähdetään hiihtämään.